Tänään ollaan tsekkaas tällaista 43 neliöstä asuntoa Ulvilas Torpparin tiellä. Koko huoneisto on remontoitu just. Lähdetään katsomaan mitä me löydetään täältä. Asunnon keittiö on näyttävän näköinen. Täällä on paljon kaappitilaa sekä kaikki kodikoneet on integroituna siististi keittiöön. Täällä kelpaa kokkailla. Ja tsekakkaa näitä lattialaattoja. Täällä menee koko asunnossa kauttaaltaan tämmöiset valtavan kokoiset laatat ja voin muuten sanoa, että vastaavia saa hakea. Asunnon kylppäri ja sauna löytyy täältä. Ja niin kuin näkyy, niin sama teema jatkuu, eli isot laatat löytyy täällä nyt seinästä. Muuten on tilava kylppäri ja pesukoneen paikka löytyy sekä täältä perältä löytyy sitten vielä oma sauna. Siinä oli aika monta löytyy sanaa. Asunnon makkari löytyy täältä ja niin kuin ikkunasta näkyy, niin Ulvila Kaskelotin palvelut on ihan siinä kiveheiton matkan päässä. Eli sieltä löytyy tenniskentät ja uimahallit ja frisbeegolf-radat, eli sportti-ihmisellä niin täydellinen valinta. Lähdetäänkö paikan päälle katsomaan, että olisiko tässä sulle uusi koti tai vaikka ensimmäinen sijoituskohde? Soittele tai laita viestiä Artturi Kojakanto Otso LKV.